antaa niitä meille mielivaltaisesti järjestyksessä. Mun pitää yrittää selvitä näistä jokaisesta. Jälleen kerran haluan toistaa niille, ketkä ei aikaisemmin nähnyt tällaista kolmenumeroa. Mä en ole kirjoittanut mitään etukäteen, mä en voinut tietää mitä aiheita teiltä tulee. Kaikki tämä tulee puhtaasti tässä ja nyt on taikatempo. Let's fucking get that shit. Let's do it! Okei. Okay. Jos tulee joku niin, niin saa murrata. Nyt se kiitos on rakennettu. Okei, otetaan laikoa. Mä katon kaikkiin teikkaudet miehiin ja naisiin. Ja mä kelaan vaan, että ihan vittu siisti mesta tää laitila. Tää pitäis varmaan käydä useamminkin. Mä paljon parempi kuin esimerkiksi Helsinki. Tiedän, että täällä on jotain 10 astetta. Jonka teette pelkää pientä veren kastetta. Näin se menee, että ootte kaiken täällä vieläkin mukana. Koska laitilel joka vittu mimmi on mukavaa. Ja kaiken teillä on mukana, te tuutte mun mukaan. Koska tää saa hyvän kanan munaa. Näin ainakin noin mimmi pieni mulle kertomaan. Voi olla oikein kanan munaa, mikä ne meidän virtoja. Mukaan sun hotelliin.
Yeah.